Sami Tilavuokraamosta, hei. Nyt ollaan Pyölinmetsän tiellä. Pyölinmetsän tie 14 Piikkiössä. Täällä on 89 neliötä hallitilaa vuokrattavana. Ja tarvittaessa autokatoksen pystyy vuokraamaan ja se on 100 neliön kokoinen. Pihalla on myös valomasto. Mennään sisälle halliin katsomaan miltä se näyttää sisältä. Ensimmäinen tila sopii hyvin konttorikopiksi. Seuraavaan voi asentaa keittiön. Ja vessissä on myös suihku. Sitten jos käännetään takaisinpäin, niin lastauslaituri on pakulle juuri sopivan korkuinen. Vuokra on 450 kuussa plus alvit ja muut kulut. Kiitos.